kun ensimmäinen nukkumaan hirveän myöhään sitten. Ihanaa 10:30 heräsin. Oliko se vähän vai? No, ensimmäinen yritys oli 8:30. Lähettiin vaan käymään. Niin. Eikö vartti yli? Niin, että se meni vähän niin kuin jahnaisesti koko homma. Ei ollut oikein. Ei siinä Mulla ole oli muistattamassa, mutta kello oli. Ai niin joo. Ja kumminkin se hirveä aika. Se pikkulikkakin oli ihan. Ei mitään. Se on vielä niin kaukana, ei tiedä haettelee kukaan. Nyt mulla on hätkäs kiinnostaa. Leikkikaveri. Mun mamman päällä. Ei vaan. Vastauttaa enemmän sen vähän taas. Ja ei ole sen jälkeen, että Johnny haluaa paljon. Siitä ei kukaan nähnyt Vieläkään ei mene kertaa. Nyt vasta. Se ei missään vaiheessa ole katsoa. Nyt on vielä ihan sen mielessä. ei vieläkään menty silleen yhdeksäntäneena. Perässä lentää tuonne. Niin että niin paljon vaan on niin, että jos hihna pääsi irti, niin juoksi. Vieläkään ei kiristy. Ei. Kato kelkkaa. Pelloissa valkoisia. Aiverehupalle. Aivan hulluna. Kerran talvellakin mentiin kerrostalokulmalta. Pikkuinen tuossa ei tehnyt. Ne on pahoja. Eilen tässä ollut. Ja siis ne kun ihmisillä on siellä korpoissa käydään joskus lenkillä, niin siis siellä on niin karhu, missä on postilaatikko. Joo. Ne on Niin pahoja. siis Iivari jaksoi niin kuin monta kertaa aina. Niitä on Taas tuolla. tuskasen. Kerran meidän normi käveli reisillä, niin se oli kaivin tuonne ilmaan. Se oli taas yhtä ihmistä. Joo. Mikä toi oli? Ei ennen ollut täällä. Tää on hänen Kerroksille se on vaaraton tyyppi ja näytä Hän menee vähän erikoinen tämmönen. Ton näköinen äijä kävi kun hakemassa ton 2